Okei, mä oon nyt niinku tässä. Onks se tossa keskellä vai? Voisko olla? Itse asiassa se on tossa keskellä. Vai vittu, onks se tää? Yes. Luojan kiitos! Jumalauta! Vittu mikä mesta. Tervetuloa takaisin! Me ollaan täällä uudella, päästiin, löydettiin oikea mesta. Aika paljon kyllä. Tuulimuluja. Jei! Tuulimulu tuuja. Tuulimulu. Tuulimyly. Tuulimulu. Okei, mitäs? Jumala, täällä on niin paljon asiaa täällä jäbällä, että ei voi. Ei oo tosikaan. Täällä ei oo mitään. Toi näyttää right then. Tästä täältä löytyy. What the fuck is this shit? Varastetaan kaikki. Yes! Gonna steal your shit, bro! Ups. Vittu kun toi näyttää, että se on aina saman näköinen. Niin on. Itseasiassa mä voisin käydä tsekkaamassa. Yes! Me saadaan se tingle. Tingle mies. Tingle dingle. Ja me voidaan mennä starttia painaa sleep. Että sä tiedät. Mä en muista missä me... Kenenkaan ja missä me puhuttiin. Onpas muuten vitu iloisen näköinen heppu. Joo. Puhuttiin noista... Jonkunkaan mä puhuin noista Zeldoista just. Että oli näitä... Näitä... se oli jostain... Kun mä sanoin, että Skyward Sword on kai huonoin Zelda. Niin sano vaan, että... mitä vittua nää DSn Zeldat oli? Mitä ne oli? Muistat sä yhtään? Siis Nintendo DS Zeldat. Niin. Phantom Hourglass ja Spirit Tracks. Link Between Worlds. Ei, se on 3DS. Eikö se on... okei. Mutta Phantom Hourglass ja toi... Mikä hitto tää nyt oli? Spirit Tracks, niin... Four Swords. Oli myös DS. Eikö se ollut? Fyysinen DS-peli. Eikö se taisi olla Game Boy Advanced-peli? Eikö niin muuten olikin. Koska siinä oli Game Boy Linkki oli tohon GameCube. Joo. Vittu, siitäkin on aikaa. Niin jo. Sitten on 15 vuotta. Hyi saata, onko sit niin kauan? Joo. Mä muistan, kun mulla oli se Game Boy Linkki vielä erikseen. Sitten mun piti hommaa toinen, että pääsi kaverin kanssa pelaamaan. GameCube taidettiin julkaista 2001. Vittu, siitä on aikaa. Että, no ne on siis 16 vuotta. Herran jumala. Vittu, ne mun kaikki haluu tällaista. Ei me anneta tolle. Ei me annetakaan. Itse asiassa mä rupesin nyt äsken miettimään. Me ollais voitu ostaa muuten siltä äijältä näitä. Koska se näytti, että ne kaikki on tän näköisiä. Totta. God damn it. No ihan mut hei, nyt sulla on se huilu. Niin on. Sä pääsit siltä tänne takasii. Windana Palace of Winds, when the blade has infused with four elements, the way the force shall open, vaatimme notice. You may continue truth. Mitäs sä haluat? Mut taitaa ehkä tällainen olla. Nice. Tyllididi. Mä oikeesti mä huomasin, että tos yks päivä pelasi Thumperia. Anteeks? Thumper. Anteeks? Se on se rytmipeli. Okei. Okay. Se on aivan helvetin siisti peli niinku tollaseks rytmipeliks. Mm-hmm. Tosi simppeli telementi. Tää ainoa mitä sä teet, niin sä oikeesti liikutat oikealle vasemmalle ja painat niinku hyppynappi. Tietysti ylös ja alas tottakai, mut siis periaatteessa se menee niinku sellaista rataa pitkin. Sun pitää hypätä ja laskeutua ja painaa hyppynappia pohjassa ja niinku ylöspäin lähtee liitoon. Et se on semmonen beatle, mikä menee sellaista saatanalujaa semmosessa. Mä en oo. Se on ihan törkeen siisti niinku rytmipelinä. Mä ite tykästyin siihen tosi paljon. Se on vaan, kun se on niin helvetin nopea tempo, niin se on jäätävän vaikee. Tälleen näin niinku... Tällä jäljellä voi sanoa jo, että refleksit ei ole ehkä parasta, mutta... Paska mare. Parhaat refleksit EU. Ever, joo. What an irritation! Toi vaan valittaa koko ajan. No en edes tiedä, että valittaa se. Se vaan lässyttää koko ajan. Mua rupeaa vituttamaan se. Tuo on vähän sama kuin navigaattorit autossa, niin se äänet päälle on pakko pistää mutelle, kun ei vittu jaksa kuunnella. Mm-hmm. Ajoit väärin, tee U-käännös. Laskee uudelleen.
Laskeeks muuten ne navigaattorit? Oh, aha, okei. Okay. Mä en huomannut tota. En kiinnittänyt huomioon. Laskeeks navigaattorit vielä uudelleen? Juu. Kestääks niissä yhtä kauan kuin ennen? Ei. Ei, ettei ajan vituiksi, jos menee on. Siellä on vanhaa hyvään aikaa. Silloin kun minä olin nuori, niin navigaattorit kesti 3 vuotta, että se vaihtoi sitten signaali. No siis, se oli ihan naurettavaa, että sanotaan, että ajat eteenpäin ja sit toi... Sä missaat sen, mihin sä oot menossa ja sit se alkaa laskea uudelleen ja... Mä toivon, että sä olisit tippunut alas. No tippu se alas. Se nope. Shit. Ja sit tyyli, jos sun pitäis kääntyä 50, et sä laskee semmonen 150 metriä eteenpäin. Ja sit kun se on laskenut uudelleen, niin se kertoo, että sun piti kääntyä 100 metriä sitten toiseen suuntaan. Sellainen. Tee U-käännös, ajat väärin. Joo. God damn it. Ihan vitu typerä. Seuraavasta risteyksestä tee U-käännös. Mitäs? Mun nykyäänhän noin puhelimet hoitaa. Nää navigaattorihommat, vittu. Jep. Ne itse asiassa toimii nykyään ihan helvetin hyvin. Fuck. Joo, ei sitä paljon perusnavigaattoria enää kannata ostaakaan. Mä ihmettelen, miten voi olla niinku... No, jotkut tarvii... Jo, rekkoihin niinku semmoset rekkanavigaattorit ehkä hyvin, mutta... En mä sit muuten oikein tiedä niinku perusautoa tarviiks tänä päivänä enää, jos on älypuhelin. Niin, älypuhelin hoitaa kaikki noi hommat ihan tarpeeksi hyvin. Painosana nimenomaan, jos on älypuhelin. No, eihän kaikilla oo. Kyllä jotkut haluaa vielä niinku asua kivikaudella. Ai jaa, mä en edes tiennyt, että jollakin on. Ei älypuhelinta enää. Kyllä niitä on ihan älyttömän paljon. Ai jaa, okei. Okay. Mulla ei ole mitään tietoa tollasista henkilöistä. Mä en tollasten elämien ihmisten kanssa missään tekemisessä. Kenähän puhelimessa pitää äly olla? You filthy casual, do you even have a smartphone? Do you even smartphone? Do you even smartphone? Lähteekö nää liitoa? Nope. Ei enää. Oh, come on. What the fudge? Meinaaks oikeesti ehtii? Joo. Helposti. Mitään ongelma. Boom. Shakalak. Boss fight. Näköjään. Show yourself. Kuoliks? Se on? Se on tossa. Puff puff pass. Mä löin sua 2 kertaa. Ei riittänyt. Oh shit. Teit on vähän enemmän nyt. Yhtäkkiä enemmän. Ahem. There was only 2, now there's 4. Now there's 0. Pitäisikö tuon linkin, linkin lopettaa toi viinan vetäminen? Kui? Alkaa näkee useamman kahtena. Sit se näkee ne 4 ja sen jälkeen 6. No niin, yksi niistä on aito, eiks niin? Kyllä mä veikkaan, että kaikki on aitoja, nyt ne on kaikki kuolleita. Massamurha! Hell yeah! Mitä jos sä hakkasitkin vaan niinku... Noin, jump with the greatest of ease! Joo. Jump! Tää on tosi jump. Kiva. Niin. Sillat. Ups. Eiks tää näytäkin siltä, että tästä lähe pitäis mennä niinku ylöspäin? Joo. Siinä mennään niinku... Mä luulin, että siinä pitää mennä niinku eteenpäin tonne. Joo. Se on niin mäkin. Ja sen takia mä hyppäsin tohon satana. Apua! Joo. Se näytti kyllä ihan siltä, että pitäis mennä. Helvetti. Mäkin haluan tommosen hyppyviitä. Au! Mä en tiedä, mitä lopeta. Mä tekisin sillä, mutta... Lopeta! Mäkin haluun tommosen hyppyviitan, että mä voin hypätä. Sellaista. Siis tolleen niinku liitä ja hyppää korkealle. Niin, no joo. Mä ajattelin, eikö toi yksi valinta riittää? Aha, sillä lailla. No kun mä en ollut ihan varma, kato, kun sen mä voin laittaa sen molempiin. Aa. Mä en ollut ihan varma, että mitä nappia mä painoin. Sano tää kato, kun mä osaan videopelejä. This is how you video game. Minä videogames. Okei, Jesus Christ. Kyllä me nyt kaikki tietää, miten se päättyy. Kuolema. Se päättyy kyyneleihin. Hetkonen. You need 4. Mhm, en tarvi. Kato nyt, mulla on väärinpäin nää. Whoops. Whoops. Whoopsie daisy. Eli mä meen tämä ja tämä. Sitten mä otan näin. Noin. Smarttamannen. Okei, mä tarvin näihin. Aika hyvä, en mä tiedä, että se tolleen toimii.
No vit... Helvetin peli. Voi helvetin persi. Tossa olisi pitänyt olla se Willem Scream. Jasso. Jasso. Orient the Blind Forestissahan on. On vai? Oh. Oh, vittu mä putosin, kun mä löysin sen ekan kerran. Missä kohtaa se siinä on? Se on siinä, kun sä meet tota, eka kertaa sinne ylös, missä on helvetissä niitä piikkejä. Joo. Niin sieltä kun sä tulet alas, niin siellä on tota, heti kun mä tulet pois sieltä piikkialueelta, niin menet vasemmalle. Niin siellä on se yksi secretti. Niin siellä on se yksi tyyppi, jossa nokkaat sen alas siitä, niin sit se huutaa se Willem Scream. Ah, okei, okay, mä en sitten... Hajosin ihan totaalisesti. Apua. Tuollainen kasuaali apua. Olisiko tota juoksuputsit mitä? En mä semmosia tarvii. Yeah, filthy casual. Filthy casuals. Mitään juoksuputsia ei tarvita. Tää on MLG Speedrun. Vittu joo, mä tiedän. Älä saatana. Me saatiin tasan yksi hemmetin itemi tässä, niin mikäkään se voisi olla? No niin, se oli tietenkin vihollinen. Mut ei ainakaan se. Niin, en tiedä. Ensi kerralla pelimurusissa. Eteenpäin.